No niin, tervehdys ihmiset. Meillä olisi täällä tämmönen. Joku on tehnyt siis tuota. Niin kuin siis vähän parodiaa meikäläisestä. Tuota laudoilta. Niin kuunnellaanpas yhdessä tämä parodiakappale, kun tämä ihminen siis. Hommahan alkoi. alkoi siis siitä, että tuo tämä tyyppi niinku just. No millainen se nyt sanois, vähän tietyllä tavalla ehkä mollas näitä meikäläisiä AI-generaatiotouhuja ja yleisesti tätä mun sloveen näitä reverb-hommelia, niin ettei se vaadi niinku yhtään mitään ja niin edelleen. Ja sitten mä keskustelin vähän tämän ihmisen kanssa sillä lailla siellä ja näin ollen. Ja sitten tämä ihminen päätyi niinku tekemään YouTube-kanavan todistaakseen mulle, että ei se vaadi mitään ja se on ihan helppoa. Ja hän generoi ilmeisesti jonkinnäköisen tekoälykappaleen tähän niin kuin tässä näin, mikä meidän naaman edessämme nyt on, niin mä ajattelin, että me voidaan nyt kuunnella tää yhdessä. Mä en siis yhtään tiedä, kun tää ihminen ei ole mulle vastannut, kun mä kysyin häneltä, että onko hän itse nämä lyriikat kehittänyt, kun mä siis ehdin kuuntelemaan tämän homman, kun mulla oli muuta tekemistä tossa. Ennen kuin mä ehdin kuuntelemaan tän, niin hän on ilmeisesti mennyt nyt jo nukkumaan. Mut joka tapauksessa kuunnellaan tää kappale yhdessä. Luonnollisestihan mä en mitään tietenkään omista. Mä en yhtään siis tiedä, mistä nämä lyriikat on ja onko hän generoinut tätä itse. Tai siis mä en niinku yhtään tiedä, mistä tää on. Mutta mun mielestä tää on aika huvittava, kun mä itse tän tässä kuuntelin. Sillain ihan analysoiden kuulokkeet päässä tietokoneella sitten, kun mulla oli niinku aikaa siihen, kun mä vähän touhusin täällä muuta täällä kämpässä. Siitä sitten teille lisää myöhemmin. Mutta joka tapauksessa löpinät sikseen ja mä kommentoin tästä sitten sen jälkeen, kun me ollaan tämän yhdessä tässä kuunneltu, niin annet pistetään palaamaan. Mä yritän just niinku olla hiljaa ja mä annan palautetta tässä sitten jälkeen. Ajaasta. Jaha. Heiluta päätäs ja nosta kasut ilmaan. Nyt heti metallisarvet pystyyn. Vuorossa huutakaan kaikki tosi lujaa. Hei, hei, hei. Tämä kertosäkin on ihan menevä. Mulla on pakko siis sanoa, että mä tavallaan tykkään tästä siis ihan oikeesti. Mä lupasin antaa tälle ihmiselle rehtiä palautetta. Jurakauden jälkeen ihan hauskaa. Mä tykkään tästä oikeesti. Merkkimuinen. Mutta valitettavasti mä en tästä riffistä tykkää. Mä en oo riffien ystävä itse henkilökohtaisesti. On kyllä menevä.
Tää on tosi menevää tää kertosää. Mä en tiedä kuka tää ihminen on. Okei. Siis niin kun, mä yritin kysyä just tältä tyypiltä, että kun... Siis tämähän on tehty ihan selvästi parodiana niin kun meikäläisestä, että mitä mä teen täällä YouTubessa välillä. Tämä on siis ihan selvää parodiaa musta. Kyllä mä sen ymmärrän, mutta kun tää oli mun mielestä oikeasti aika hyvä. Niin kun, että heavy metal sarvet, tää siis tää hauska descriptionikin, kun tää on ihan just sillä lailla, millä mä kirjoittaisin omani niin kun parodiaa. Mä en tiedä siis, että niin kun heavy metal sarvet, Music and Words by Samuel Onninen and Markus Talvikoski, Mix and Production by Nino Laurenne, Mastering by Svante Firstback, Chartmakers, sit niinku 2023 Sony Music Entertainment Finland Oy. Tää on tosi hauska parodia tää descriptionikin. Mä en tiedä onks nää mitkään niinku totta tai mitään, kun mä en ikinä näistä kuuluu. Ja sitten niinku, että I do not own anything or wish to gain anything. I only note this piece down and addict revert in Audacity. Everything belongs to the respectful owner. Se on tosi hauska. Sitten tämä kanava on niinku fake 49. Ja sitten yritetty tota mun omaa avatariani niinku. Ihan huvittava. Niin kuin mä vastasin tänne, että aivan täydellistä 10/10 menee ihan aidosta. Siis mä en ollut vielä kuunnellut tätä kappaletta silloin, kun mä en ollut ehtinyt. Mutta sitten rupesin kommentoimaan tänne, että niin sitten kun epäironisesti hän kuuntelee, niin ei ollenkaan huono siellä yleisesti. Hyvä generaatio keskivertaisesti, kyllä ihminen kuuntelisi. Kanava tilattu ja peukku luikautettu. Ihan oikeesti. Mä vaan yhtään tiedä, että siis tästä kappaleesta niinku mitään, että onko tämä ihminen itse niinku nämä lyrikat tähän keksinyt vai mistä nämä lyrikat on, mutta mun mielestä ne hauskoja. Siis onko se heavy saurus niinku... Mä tiedän sen heavy sauruksen, niin onko nämä sanat niinku siitä suoraan? Mä yritin kysyä sieltä tyypiltä, että onko se itse nämä lyrikat keksinyt vai onko se ottanut ne jostakin? Onkohan hän vastannut? Ei hän ole vastannut, hän on ehkä mennyt nukkumaan. Mutta joka tapauksessa mä ajattelin tehdä tämmösen reaktiovideon tähän parodiaan niin mun kanavastani ja mun touhustani Feikki 49. Kyllä kataa sitä auki. Tähän kanavaan on käytetty aikaa 1 tunti ja 0 euroa. Mä en tiedä. Se oli hyvä. Se oli epäironisesti hyvä. Mä lupasin tälleen... Sitoa silmä! Tosi ilmeni niin kuin mun kanavaani verrattuna. Loistavaa parodia. Aivan mahtavaa parodia. Mun kanavastani ja mun touhuistani. Tykkään oikeesti. Joo, tämä se... Ketähän tää tyyppi on? Sinä ketä teit tämän kanavan ja tämän, niin sä... Tää on hauskaa. Tää on mun mielestä hauska juttu. Kaikkea hyvää sulle ja... Niin kun, että jos menee mun kanavalle, niin kun naurattaahan se. Mä olin just kiinnostunut siis lähinnä siitä, että siis se oli ihan menevä tuo instrumentaali, että jos on generoitu tekoälyllä, niin tämä tyyppi selvästi tiesi, mitä hän teki. Ja toisekseni niin kun... Ne lyriikat siis lähinnä mua kiinnostaa, että onko ne tämän ihmisen omasta päästä vai jostakin otettu. Mutta kaikesta huolimatta, tämmönen reaktiovideo nyt tähän väliin ja kaikkea hyvää kaikille ja kiitos huvituksesta. Ja hyvästä kappaleesta tälle tyypille, ketä on ton parodiakanavaa meikäläisestä on tehnyt. Nonni, tämmöstä tällä kertaa palaillaan.